Mitä sulle tulee mieleen sanasta ydinvoima? Mä oon aika varma, että kaikille meille tulee ainakin joku ajatus mieleen, kun puhutaan ydinvoimasta tai ydinvoimaloista. Ydinvoiman osuus vuonna 2020 Suomen sähkön tuotannossa oli 27,4%. Maailmanlaajuisesti kaikesta sähköstä tuotetaan noin 10% ydinvoiman avulla. Tällä videolla mä kerron, miltä ydinvoiman tulevaisuus näyttää. Perinteisten fissioreaktorilla toimivien ydinvoimaloiden kehityksen lisäksi pienet modulaariset ydinvoimalat ja fuusioreaktorit tulevat olemaan todella merkittävässä roolissa tulevaisuudessa. Moikka, mun nimi on Petteri. Millä tavalla sun kodin sähkö ja lämmitys tuotetaan? Mulla itellä on käytössä uusiutuvista energialähteistä peräisin oleva suora sähkö ja varaava takka. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä STEC ry:n kanssa, joka julkaisi aivan hiljattain todella mielenkiintoisen ja helposti lähestyttävän Linnanahteen energiamurros YouTube-sarjan, jossa pureudutaan suomalaiseen energiantuotantoon. Mä katsoin tätä videota varten ton koko sarjan ja täytyy sanoa, että kyseessä on kyllä todella mielenkiintoinen ja laadukas tekele. Tuossa sarjassa Linnanahde vierailee sellaisissa paikoissa, joista mä itse voi vaan haaveilla, että mä pääsisin tekemään sinne videoon. Tällaisia paikkoja on esimerkiksi 140 metrin korkeudessa oleva tuulivoimalan huippu ja Olkiluodon ydinvoimalan reaktorihalli. Mielenkiintoisten vierailukohteiden lisäksi tuossa sarjassa tehdään todella jännittäviä kokeita, kuten hypätään helikopterista ja räjäytellään kaikkia asioita. Koko toi sarja on toteutettu asiantuntevalla ja viihdyttävällä otteella. Myös Aki Linnanahteen ote käsiteltävään asiaan ja heittäytymiskyky on huippuluokkaa. Parasta tuossa sarjassa oli kuitenkin se, että se ei maalaa sellaisia uhkakuvia ilmaston suhteen, mitä usein tällä hetkellä mediasta saa lukea. Mä oon ihan varma, että ne tekniset innovaatiot, jotka vielä on tutkijoiden pöydillä, tulee tulevaisuudessa ratkaiseen täysin nykyisen sähkön ja energiatuotannon ongelmat. Esimerkiksi ydinvoiman tulevaisuus näyttää musta todella valoisalta ja siihen me perehdytäänkin nyt tällä videolla. Lähdetään liikkeelle siitä perinteisestä tavasta tuottaa ydinenergiaa. Tämä tapahtuu niin sanotulla fissioreaktiolla, joka on ollut käytössä jo vuosikymmenten ajan. Ensimmäinen sähköntuotantoon tarkoitettu ydinreaktori saavutti kriittisyyden Neuvostoliitossa 27.6.1954. Kriittisyydellä tarkoitetaan pienintä massaa, jossa itseään ylläpitävä ketjureaktio voi tapahtua. Tuon 50-luvun jälkeen ydinvoiman käyttö levisi nopeeta ympäri maailmaa ja Suomessakin se saatiin käyttöön 1970-luvulla. Fissioreaktio tapahtuu neutronin osuessa uraaniytimeen, joka halkeaa kahdeksi kevyemmäksi ytimeksi. Samalla vapautuu muutama uusi neutroni ja aivan valtavasti energiaa. Ytimen halkeamisessa syntyneet neutronit voi sitten aiheuttaa uusia fissioreaktioita ja näin tästä syntyy tämmönen ketjureaktio. No, halkeamisen tuloksena syntyvien ytimien ja neutronien saama liike-energia muuttuu lämpöenergiaksi niiden törmätessä toisiin atomeihin. Tää sitten puolestaan kiehuttaa ydinreaktorissa pyörivää vettä. Kyse on siis yksinkertaisimmillaan veden keittämisestä. No, kaikki me tiedetään se, että kun vettä kuumennetaan tarpeeksi, niin se alkaa höyrystyä. No, ydinvoimalassa tämä höyry sitten johdetaan putkeen pitkin turbiiniin, joka pyörittää sähköä tuottavaa generaattoria. Lopulta tämä sähkö sitten johdetaan sähköverkkoon. Turbiinin jälkeen tämä höyry kulkeutuu lauduttimeen, jossa sen lämpötila laskee ja se muuttuu jälleen vedeksi. Tästä vesi johdetaan takaisin reaktoriin ja tämä koko prosessi alkaa alusta. Tuossa Linnanahteen energiamurrossarjan ydinvoimajaksossa käydään ydinvoimalan toimintaperiaate läpi siten, että ollaan todellakin siellä paikan päällä Olkiluodon ydinvoimalassa. Eli jos homma ei ole vielä ihan täysin selvä, niin tsekkaa ehdottomasti toi jakso, linkki siihen löytyy kuvauskentästä. No entäs sitten se paljon puhuttu ydinjäte, jota syntyy tämmöisissä normaaleissa ydinvoimaloissa? Nykyiset voimalat pystyy parhaimmillaan hyödyntämään vain 6,5% polttoaineen
polttoaine sauvojen uraani 235. Tämä johtuu siitä, että käytetyissä polttoainesauvoissa ei kuitenkaan ole enää niin paljon sitä hajoavaa uraania, että ketjureaktiot jatkuis varmasti. Nykyisin tätä radioaktiivista jätettä, mitä tästä ydinvoimalasta syntyy, pitää säilyttää 100 000 vuoden ajan sen loppusijoituspaikassa. Nykyisissä ydinvoimaloissa lämpötilan nousua ja painetta reaktioastiassa on tarkkailtava koko ajan. Jos lämpötila ja paine alkavat kohoamaan, on ydinvoimalan valvomossa työskentelevien henkilöiden kiireesti pyrittävä hillitsemään ketjureaktiota, jottei reaktioastia räjähdä rikki. Ratkaisu tuohon edellä mainittuun ongelmaan on tällä hetkellä kehityksessä oleva sulasuolareaktori. Kyseinen reaktori vaimentaa radioaktiivista hajoamista ja pienentää lämpötilaa itsekseen. Häiriötilanteessa kuuma suola sulattaa tämmöisen sulkutulpan, joka normaalisti pidetään jäässä tämmöisellä kylmätekniikalla. Tän jälkeen suola sitten vajoaa tämmöisiin suuriin maanalaisiin varastosäiliöihin, jossa se levittäytyy todella laajalle. Tällöin polttoaineen ydinreaktiot lakkaavat. Lähes kaikki tällä hetkellä toimivista ydinvoimaloista käyttää polttoaineena uraania, jota löytyy luonnosta. Se ei kuitenkaan ole ainoa mahdollinen polttoaine ydinvoimalaan. Kehitteillä olevassa sulasuolareaktorissa voidaan käyttää polttoaineena toriumia, jolla on paljon etuja uraaniin nähden. Ensinnäkin toriumia esiintyy maankuoressa 3-4 kertaa enemmän kuin uraania. Toisaalta sitä toriumia tarvitaan huomattavasti uraania vähemmän. Esimerkiksi tyypillinen 1000 MW ydinvoimala kuluttaa vuodessa 35 tonnia rikastettua uraania. Tämän määrän väkevöinti on vaatinut 250 tonnia raakauraania. No yhtä paljon sähköä tuottava sulasuolareaktori tarvii vain 1 000 toriumia ja sitä ei ole tarvinnut edes rikastaa. Näin radioaktiivista jätettä syntyy huomattavasti vähemmän. Kaiken kukkuraksi toriumia käytettäessä radioaktiivisuus laskee merkittävästi jo 300 vuodessa. Tämä on aika paljon vähemmän kuin uraanilla, jota täytyy tosiaan säilyttää jo toi edellä mainitut 100 000 vuotta siellä sijoituspaikassa. Sulasuolareaktorilla on vielä yksi todella merkittävä etu. Siinä voidaan nimittäin hyödyntää tuota uraani 235, joka on jäänyt yli noista perinteisistä ydinvoimaloista ja siis päätynyt ydinjätteeksi. Tällä tavalla kaikki se ydinjäte, mitä maailmassa on, niin saadaan vähenemään huomattavasti. Eräs todella vahva kehityssuunta ydinvoiman saralla on pienet ja modulaariset ydinvoimalat. Pienreaktoreiksi kutsutaan alle 300 MW ydinvoimalaitoksia. Vertailun vuoksi Olkiluoto kolmosen tuottama sähköteho on 1600 MW. Pienydinvoimalaa voidaan käyttää sähkön, lämmön tai näiden molempien tuottamiseen. Jos tarkoituksena on tuottaa pelkästään sähköä, niin tämä pienydinvoimala voidaan sijoittaa aika kauaskin siitä asutuksesta. Jos sitä halutaan käyttää kuitenkin myös lämmön tuotannossa, niin silloin sen pitää sijaita aika lähellä sitä asutusta. Tämä on sen takia, että pienydinvoimala voitaisiin kytkeä kaukolämpöverkkoon ilman merkittävää lämpöhukkaa. Toinen merkittävä ero näissä pienydinvoimaloissa on se, että ne on tämmöistä tehdastuotantoa ja voidaan viedä tämmöisinä suurina kokonaisuuksina sinne, mihin se nyt halutaankin viedä. Tämän kaltainen sarjatuotanto laskee merkittävästi tämmöisen pienydinvoimalan hintaa. Lisäksi niiden pystyttäminen on todella nopeata, koska yksi tämmöinen reaktori voidaan tuoda sinne paikalle esimerkiksi rekan lavalla. Pienydinvoimalan koko on tämmöisen pienen teollisuusrakennuksen luokkaa. Niiden sijoittamista on kuitenkin kaavailtu maan alle, joten se maan pinnalle jäävä osuus on vielä tätäkin huomattavasti pienempi. Tällä hetkellä kaikki ydinreaktorit tuottaa tämmöistä niin kutsuttua jälkilämpöä, eli sellaista lämpöä, jota syntyy vielä ketjureaktion pysäyttämisen jälkeen. Jäähdyttäminen onkin missä tahansa ydinvoimalassa ensiarvoisen tärkeää. Suurissa ydinvoimaloissa reaktorien jälkilämpö poistetaan tyypillisesti sähköllä toimivilla jäähdytysjärjestelmillä. Pienreaktoreissa tämä syntyvä jälkilämpö on tietysti huomattavasti pienempi, ja niihin on helpompi suunnitella semmoisia passiivisia jäähdytysjärjestelmiä, joilla tämä lämpö saadaan poistettua sieltä reaktorista, vaikka sähkövirtaa ei jostain syystä olisi käytössä. Näin pienreaktorit voidaan suunnitella yksinkertaisimmiksi ja turvallisemmiksi kuin tämmöiset suuret reaktorit.
Turvallisuutta lisää tietysti myös se tosiseikka, että tämmöisessä pienreaktorissa on huomattavasti vähemmän sitä radioaktiivista ainetta kuin tällaisessa suuressa. Toisaalta tässä pitää huomioida se, että myös se tuotettu energiamäärä on huomattavasti pienempi tällaisessa pienreaktorissa ja joka tapauksessa sitä ydinjätettä syntyy. Tällaiset pienydinvoimalat ei ole vielä kaupallisessa käytössä, vaikka niitä tutkitaan ja kehitetään koko ajan todella kovalla tahdilla. Eräs sellainen asia, mitä pitää ratkaista, on niiden säätely. Tällä hetkellä Suomessa lait, asetukset ja säteilyturvakeskuksen säännöt on tehty suurille ydinvoimaloille. Säteilyturvakeskuksessa on käynnissä selvitys siitä, miten sääntelyä voitaisiin sovittaa pienydinvoimaloiden tarpeisiin. Tulevaisuudessa voikin olla sellainen tilanne, että kaikissa Suomen suurkaupungeissa olisi oma tämmöinen pienydinvoimala. Kehitystä tähän suuntaan vauhdittaa päästökauppa, joka nostaa osaltaan hiilen käytön kustannuksia. Tän on varmaan huomannut myös tavalliset ihmiset, koska esimerkiksi kaukolämmön hinta on viime vuonna kasvanut todella merkittävästi. Mä oon aikaisemminkin tällä kanavalla puhunut fuusioenergiasta ja siitä, kuinka se onnistuessaan voisi ratkaista kaikki ihmiskunnan energiaongelmat. Nyt otetaan katsaus siihen, kuinka lähellä me loppujen lopuksi ollaan tätä mullistavaa energiamurrosta. Fuusioreaktio on siis päinvastainen kuin fissioreaktio, millä nämä nykyiset ydinvoimalat toimii. Fuusioreaktiossa kaksi tai useampi atomiydin yhdistyy yhdeksi atomiksi tuottaen samalla valtavan määrän energiaa. Periaatteessa fuusioreaktio voi jatkua lähes loputtomiin, jos vain sitä käytettävää polttoainetta on saatavilla. Tarkemmin fuusioreaktorissa polttoaina käytetään vedyn raskaita isotooppeja deuteriumia ja tritiumia, jolloin fuusioreaktiossa syntyy heliumia. Todisteet fuusioreaktion toimivuudesta loistaa yöllä taivaalla. Tähdet nimittäin saa energiansa niiden ytimessä tapahtuvassa fuusioreaktiossa, joka pitää ne hehkuvan kuumina miljoonien vuosien ajan. Jos fuusioreaktio onnistuisi tulevaisuudessa maan pinnalla, niin muutamasta litrasta vettä ja yhdestä litiumakusta saadaan niin paljon energiaa, että se kattaa yhden ihmisen sähkön tarpeet vuosikymmenien ajaksi. Fuusioreaktio on myös lähes saasteetonta verrattuna fissioreaktioon. Radioaktiivista jätettä kyllä syntyy, mutta ei missään määrin siinä määrin kuin nykyisissä ydinvoimaloissa. Fuusioreaktiossa käytetyt materiaalit pysyy radioaktiivisena suurin piirtein sellaisen 100 vuoden ajan. Haaste fuusioreaktiossa on se, että sen käynnistämiseksi tarvitaan valtava lämpötila, jotta aine muuttuu plasmaksi. Maapallon olosuhteissa tämä lämpötila on noin 100 miljoonaa astetta. Tätä plasmaa on myös äärimmäisen vaikea hallita, koska se ei saa koskea mihinkään. Käytännössä tiedemiehet yrittää hallita tätä plasmaa magneettien avulla. Magneettien käyttö kuitenkin vaatii sen, että ne on saatava suprajohtaviksi, eli sellaisiksi, että niissä ei käytännössä ollenkaan virran vastusta. Ja jotta tämä suprajohtavuus saavutetaan, niin nämä magneetit on jäähdytettävä -269°C. Monet tutkijat on kuitenkin sitä mieltä, että fuusioenergian läpimurto ei ole enää hirveän kaukana. Aika voi monien mielestä olla lyhyempi kuin pari vuosikymmentä. Tällä hetkellä on onnistuttu tuottamaan fuusioreaktiossa 70% siitä energiamäärästä, mitä siihen reaktion käynnistämiseen tarvittiin. Tämä tulos on tosin saatu laboratoriossa eikä missään tämmöisessä voimalassa, jota sitten käytettäisiin oikeasti sähkön tuotantoon. Tähän liittyen meillä täällä Euroopassa on kehitteillä aikamoinen projekti. Etelä-Ranskassa rakennetaan parhaillaan ITER-nimistä konetta. Kyse on tällä hetkellä maailman kalleimmasta tieteellisestä instrumentista. Hinta-arvio ITERille on noin 22 miljardia euroa. ITER on siis testivoimala, jossa fuusiovoiman tekninen toteutettavuus sähkön tuotannossa on tarkoitus todistaa. Tavoitteena olisi se, että se tuottaisi 10 kertaa enemmän energiaa kuin se energiamäärä, mitä siihen syötetään, ja se, että se pysyisi käynnissä 10 minuutin ajan. ITER-projektin Tokamak-reaktori toimii seuraavalla tavalla. Ensinnäkin reaktoria ympäröi 30 metriä korkea suojakuori, jonka tehtävänä on suojata ja kylmentää sen sisällä olevaa reaktoria. Reaktorin sydämenä on teräksestä rakennettu donitsin muotoinen tyhjiökammio, jossa tämä itse fuusioreaktio sitten tapahtuu.
vaihtuu. Tämän kammion sisäseinämät on vuorattu pinnoitteella, jossa reaktiossa syntyvä energia muutetaan lämmöksi. Toisaalta tämä pinnoite sitten estää reaktiossa syntyviä neutroneja vahingoittamasta tätä itse reaktoria. Kammion pohjalla on erillinen laitteisto, jonka avulla reaktiossa syntyvä helium ja epäpuhtaudet poistetaan tuolta kammiosta. Keskellä on valtavan suuri ja voimakas magneetti, joka saa kammiossa olevan plasman liikkumaan pyörivänä virtauksena. Magneetteja on myös ton kammion ympärillä. Näiden magneettien tehtävänä on säädellä plasman liikettä ja estää sitä törmäämästä kammion seinämiin. Vielä on turhan aikaista sanoa, tuleeko ITER aloittamaan tämän fuusioenergian läpimurron. Tämän hetken aikataulun mukaan sen pitäisi kuitenkin valmistua jo vuonna 2025. Hiilettömyystavoitteeseen pyritään monin keinoin, muun muassa tuuli- ja aurinkoenergialla, hukkalämmön hyödyntämisellä sekä erilaisilla lämpöpumpuilla. Mä itse on kuitenkin sitä mieltä, että tätä todella kunnianhimoista tavoitetta ei ilman ydinvoimaa voida saavuttaa. Seuraavaksi mä kehotan teitä kaikkia meneen kattoon Aki Linnanahteen energiamurrossarjaa. Vaikka monet siinä esitetyt asiat oli mulle entuudestaan tuttuja, niin se tapa, millä ne siinä esitettiin, oli niin viihdyttävä, että mä kyllä katsoin ihan mielenkiinnolla sen sarjan alusta loppuun saakka. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!